No, suomalaisten työllistämisen vastuu on siirtynyt voimakkaasti viimeisen 20 vuoden aikana suomalaisiin PK-yrityksiin, yhä pienempiin yrityksiin. Ja suomalaisten työllisyys riippuu yrittäjyydestä. Suomen yrittäjät ajaa kaikkien suomalaisten yrittäjien etua. Me ollaan maan suurin elinkeinoelämän järjestö jäsenmäärällä mitattuna ja me toimitaan koko maassa, jokaisessa kunnassa, jokaisessa maakunnassa ja valtakunnallisesti. Meidän joukkoon mahtuu kaikenlaiset suomalaiset yrittäjät. Tällä hetkellä meillä on 115 000 jäsenyritystä. No me tuodaan tähän ensinnäkin meidän koko verkosto käyttöön, eli meillä on toimistoja ympäri maata ja meillä on mediaa käytössä ja me tuodaan se yrittäjien arki tähän, että me tiedetään mitä suomalainen yrittäjä ajattelee ja minkälaiset ongelmat ja haasteet hänellä on, mitä hän näkee tulevaisuuden ja minkälaiset mahdollisuudet Suomessa, mutta lisäksi me tuodaan tämä meidän koko verkosto tähän Ravistajat-hankkeeseen mukaan.